Terve. Tänään tuleekin mielenkiintoinen video. Olisi tarkoitus testata tätä CCS-demo-adapteria tällä Nissan Leafilla. Eli tämän näköinen auton laturit kommista. Tämmöisessä siistissä salkussa. Eli tällainen pömpeli. Auton sademoliittimeen käy tämän pää ja tähän tyrkätään CCS-laturi. Lähdetään koepunnistamaan, että tuleeko tästä mittaa vai ei. Okei, nyt ollaan ABC:llä. Tämän näköinen laturi. Kempuverin joku härveli. Tehdään se testi. Se on nyt siellä. Pitää pysäyttää kuvaus, koska minun pitää tällä puhelimella laittaa tämä lataus päälle. Nämä härveli ei nyt anna virtaa. Ei edes löydy tuolta sovelluksesta. Okei, taas on Kemppuverin suurteholataus täällä. Lappeenrannan Prismalla. Oltaan nyt kokeilla, mitä tämä sanoo. Okei, lataus lähti. Mitä sitä sanoo? Noin 22 kilowattia, mutta täällä on kaikki latauspaikat täynnä, että ehkä sieltä ei löydy sitten tehoja sen takia. No, mutta lataa kuitenkin. Noin on taas tökselikin. Tässä oli jotain hämminkiä, nimittäin sovellus valitti, että joo, se on nyt irti autostakin. Sovellus valitti, että odottamaton virhe latauksen katkaisussa, että se ei katkenut ennen kuin tuosta adapterista painoin sitten vapautusnappula. Okei, on takaisin täällä ABC Viipuriportin suurteholatauksessa. Katsotaan, mitä tämä näyttää. Löytyi vika tosiaan, kun oli vahingossa ABC-sovelluksessa, tuli nämä CCS-laturit pois päältä. Nyt tää lataa tuota 46 kilowattia sopivasti. Ei tää auto ole sademustakaan tän enempää koskaan saa. Jees, tämä toimii. Katsotaan, toimiiko sammutus paremmin kuin siellä Prisman laturissa. Joo, tässä on sama vika kuin tuolla oli Prisman HPC:llä, että se sovellus ilmoittaa vaan miettii aika pitkä ja ilmoittaa virheestä. Kokeillaan taas, painetaan täältä stoppinappia. Noin. Nyt tullaankin täällä K-latausta ihmettelemässä. Mikähän pömpeli tää nyt on merkiltä ja malliltaan, mutta tuota. Tämmönenhän tää on, kokeillaan se lähteekö toimii. Tämä lähti lataamaan. Hurjaa puhinaa pitää. Ei tarkenna. 37-38 kiloa. 46 kilowattia. Eli K-latauksen kanssa toimii. Tuolla virkkuu, että lataus pelaa. Hän on tyytyväinen. Se ei lätkällä pysähdy, se pysähtyy stoppinapuilla. Okei, lataaminen loppu. Nyt meillä on täällä seuraavana tämmönen Lidlin latausasema. Täällä on joku virhetilanne päällä. Mistä? Joo, nyt okei, tervetuloa. En tiedä näkyy tosta näytöstä mitään. Kokeillaan tätä. Okei, Lidlin asema lähti lataamaan. En näkyy tästä näytöstä nyt mitään.
voidaan kuvata oikein läheltä, kun aurinko paistaa tänne. 46 kW. Tyylitlin CCS:stä.